Porukka on paljon pyytänyt golfvideoita ja nyt niitä tulee. Tervetuloa mukaan matkalle US Openiin Bostoniin. Tästä se lähtee. Mä oon aivan loppu. Mites Kallella on fiilikset? Kyllä melko loppua. Nyt on tullut reissattu sen verran, että pääsi upgradea, tai siis sai upgradein Finskiltä Platinumiin. Nyt eka kertaa Finskin Platinumiin. Helsinki Muuli. Joo. Eli Helsinki Muuli. Aika kiva. Tää oli kyllä yllätys, että täällä on tää uusittu bisnesluokka. Tää on hieno. Mä sain siis upgradein Finskiltä tähän. Tää on hieno. Mennään New Yorkin kautta Bostoniin. Ja totta kai champagne. On hienot uudet telkkarit. Ei liiku mihkään. Entertainment movies. Pitäis leffoja meillä Spider-Mania. Mulla on omat leffat tuolla. Ihan jepa. Kattokaapa millainen turvavyö on. Tämmönen auton turvavyö. Toivottavasti maksautetaan paikalle. Kehittyy. Siitä kahden tunnin vaihtoehto Boston. Ulpeet taloja tuossa alhaalla. Joka siis näkyy uimaa. Riku rikastuminen aikana. JFK:llä terminaalin vaihto. Mennään tuolla pullerolle hiki. Just tulin portille ja bordaus alkaa 3 minuutin päästä, kerkesi yhden veden ostaa tuossa matkalla. Ja nyt sitten JetBluella niin lähdetään kohti Bostonia. Ja näin 15 tuntia myöhemmin ollaan Bostonissa. Ja nyt otetaan laukku ja lähdetään hotlalle, mutta toi hihna on jumis. Voitko liikkua hihna? Puoli tuntia myöhemmin. It's alive! It's alive! Vihdoin hotellilla. Siis toihan oli hihna jumissa. Kattokaa minkä takia. Tunti venattiin vittu laukkuja. No, nyt ollaan hotlalla ja suihku. Ihan kiva locationi. Hotelle. Noin mennyt tunti sit dinnerille Kallenkaan ja mä luulen, että mä en kerkeä siihen, että suihku ja puhtaat vaatteet. Ai. Tää tulee jenkkeihin, niin pitää aina olla johonkin kymppiästi hereillä, muuten menee rytmit. Ottaa heti ekana iltana rytmit kiinni. Jumalauta. Kyllä tää nyt lärpäle välttää. Minibaari on siellä ja on työpöytää ja pikku kylppäri siitä ja joo. Se on sitten tiistai aamu ja ollaan herätty tähän päivään ja voin kertoa, että eilen oli aika loppu. Olin niinku tosi väsynyt. Lähdetään katsoa aamupalaa ja eilen illalla tosiaan Kalle lähetti liput. Nyt tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Eli koko viikko. Tänään se ajatteli vetää 9 treeniksi, huomenna 18,
Sitä alkaa kisat torstaina. 155 pelaajaa, josta 60 pääsee jatkoon. Se olisi kyllä kova. Pidetään pikku peukut nyt aamupalalle. No huh, ei ole mikään niinku maailman laajin aamupala, mutta tsiikatkaas tää on tota noita tommoset jogurtit hedelmiä. Sitten oli tota scrambledia ja ihan sosisti, todella crispy. Sitten on peikeleitä, lohta, marmelaadit ja katsotaan mitä sopa. Pikku tapaska. Tommoset. Sitten on vähän muraja. Juomista. Totta kai jenkkityyliä sipsiä. Ja Gatoradea. Kahvia saa tosta. Sipsiä Gatoradea huomenna. Are you ready to go? Nyt mennään. Ja nyt sitten Jyber tonne Teh Country Clubille ja koitetaan löytää. Äijät on tekemässä siis dokkaria ja mä oon tekemässä tosta vlogia vaan. Niin koitetaan löytää kolmas kerros. Me ollaan tossa lobbykin tossa. Niin mä oon mennyt sitten kuvaa teille tätä golf-videoa. Sitä saa mitä tilaa. Good morning. Ja näin. Bostonin herra Henki. Tähän tultiin tota Uberiin ja guess what? Our Uber driver is a YouTuber as well. Say hello to Finnish YouTube. Hello. I'm Gassi. He's Gassi. Gassi kuskaa mut just tonne Country Clubille ja tämähän oli hauskaa. Tässä väritellään ja istutaan totta kai Mersussa. We call it Gassi that the Mercedes-Benz is star of the roads. Yeah. Yeah. Niitähän on ollut aina mitsumiehiä. Good day. Yeah. Poliisit on sulkenut paljon teitä täältä. Täällä on blokattu kaikki niin kuin läheltä tuota Country Clubia. Niin. Nyt pullero kävelee sitten. Täällä on mediakortti nyt hallussa. Järvinen Joonas, media. Samojan dokumenttia ollaan tekemässä. Ollaanpa tietenkin. Ja sit tullaan tänne 17. Siinä on vähän mallia vois ottaa. Onpa rakennettu paljon. Täällä on telttoja ja katsomoita. Ja ihan sikana. Elämäni ekaa kertaa golfkisoissa ja niinku katsojana. Ja missä muuallakaan kuin US Openissa. I'm a big, big girl in a big, big world. Tai silleen. McEnroyn pitäisi nähdä ja sitten oli se joku suomalainenkin, kuka se oli se mukana. Ja Kopka! Eikö se tarkoittaa, että pitää olla hiljaa kun lyöt? Katsotaan mitä swingia nähdä, että osaa naamaa täysin tehdä tässä. Täällä on näköjään paikalla muitakin tubettajia. Mikä sun kanavan nimi on? Vittu, mitkä vehkeet silloin. Jumalauta. Terve. Tubettaja. Miksi sitä ryyppää? Mä oon lopettanut. Tätä se ei usko. Ei usko itekään. Sit käydään vähän chiikaalle. Merchandisea. Katsotaan mitä löytyy. Löytyykö mitä? Vittu täällä on porukka. Olisiko iso koko ajan? Pakkohan mun on nyt jotain keksiä. Ihan sikan kaikki. Mitä mä keksin? Golf pyyhehän osaa aina koko. Se on siinä. Tällainen laittaa. Osuus palloon. On oravaa ja jos on tossa tiipussa. Onks tää hyvä? Olisiko se siinä?
Hei, jos mä patasin kotikuumille tämmösen lämpöä, niin ei tarvitse selitellä. Ota ilman muuta. Ilman muuta. Ei oo kysyttävää se. Ei tarvitse kysyttävää. Kiva, kiva editoida tää video ja juoda kahvia US Open kupista. Tää hattu päässä. Me ootellaan, että nää pelaajat menee tästä ohi, niin päästään tuohon keskisaarekkeelle ja sieltä sit tuohon. Tuossa oli yksi joku turkulainen käveli ohi äsken, niin se oikein mainosti, että hän on Suomen Turusta. Kattokaa tää. Tää oli se turkulainen. Oikeat reunaa sottaa. Taidottomat treena, ootko kuullut sellaistikin? Äijällä on salee yli 100 000 tilaa, kun sulla on tällainen kamera. Tässä on makea ominaisuus, kun tässä voi vaan sanoa, että ketä haluaa kuvaa. No. Kaikki esimerkiksi kuvaa Lärvistä. Mitä vittu? Mitä vittu? Mitä se tollanen on? Kuva Ankkaa. Ai, tuli piuhat vastaan. Teet sä niinku V-login tyylistä vai et? Niin, että sulla on joku tämmönen. Tehdään elokuva. Elokuva, tuotanto. Vähän vartotaan tässä. Turkulaiset sanoisivat, että vartotaan vähän, kato, kun siellä on Riinil porukkaa niin jumalattomasti. Hänet pitäisi kysyä, että kuinka sä tolleen lyhyeksi jätit noin, niin... Well, who that that's why I have to be love you, Phil. Yeah. Oh no, is it? Yeah. Hei, täällä on treenipäivä ja täällä on näin paljon väkeä. Tää on ihan sairas. Kyllä väkeä vähän määrä. Yep. Mieti mitä täällä on torstai väkeä. Tää Bostoni on suosittu leivistää ja tässä on tämmönen lobster rolli. Ollaan Panera Breadissä. Niin maistetaan lobster rollia. Sitten oli tämmönen signature breadi kanala. Ei jatkoa, kuiva. Kalle palasi rundin loppuun ja jätkät jäi tekemään haastattelua siitä, niin mä eksyin DXL, kävin vähän shoppailemaan. Kesäks vaan DXL. Se on se place to be. Men's Apparel. Tää lobster rolli. Tää menee jatkoon. Ei saa puhu. Ei saa puhu ruokasuussa, mutta nyt tää lobster rolli naamaa ja sit hotlalle pikku päikkärit ja jatketaan sit meininkiä. No niin, ei mitään, kävi hakemaan tosen matkaa adapteri tosta Best Buylta ja kattokaa, tulin ympäriin, niin vittu täällä on karkkia, saatana. Holy shit. That's a lot of candy. Not place for the fat guy. Jonttu, don't touch. No, not for you. Maybe one. Just one. Eikä se, että täällä on karkkia nää. Täällä, mutta sitten täällä on vielä näitä satana ginger ale ja tässäkin on 180 kaloria. Menee muuten heti perseen. Itse asiassa mulle ei mene, kun se menee tänne. Tuli hotellille ja mennyt suihkuni. Tietää Jenkkilässä, niin tää suihkuni, yksi kahvanen. Hotti lukee tossa, mutta pitää kääntää tänne asti. Et saa nopeasti noin. Nyt saa sitten lämpimän suihku. Amerikka. On vittu jengiä. Ja yhtäkkiä Red Soxien baseball-pelissä. Kylmää kaljaa ja vähän baseballia, niin jengi viihtyy. Sää muuten kuuluis sellanen älytön hodari, mut mä kerkäsin jo syömään sen. Niin nautitaan vaan kylmät tolle. Mä
Let's go Red Sox! Caroline! Oh, oh, oh. So good! So good! So good! Tää on makea, kun tää on jätetty semmoseen old school meininkiin. Alkuperäisen. Joo. Tosi siisti. Sitten käydään vähän kattelemaan merchikaupassa. Red Sox Team Store. Aika nättiä. Anteeks, olisiko teillä punaisia sukkia? On sit niinku ihan kaikki. Boston Bruinsikin kamaa. Celtic kamaa. Olis 8 koko. Oh. Olis tää hyvä. Harmaat lätsät on vähissä. Tää on hieno. Oli, sit on matsi siinä. Totta kai aina on ollut Red Soxin miehiä ja sit vedetään iltapakettiin yksi pikku Bud Light siihen. Ai että. Ehdoton Bostonin ykkönen Duckboat Tour. Kannattaa käydä, jos tuutte Bostoniin. Robbery the last game. Yeah, no, hope not. Emme no, I know that they myself. Siinä on Duckboat Tour. Niin tosiaan, säästin vähän Uberissa $10. Otin tämmösen Toyota Camryn, niin nyt muista miksi sen ajelen Toyota Camrylle. Vettä täällä on vaikka mimmosis. Nyt on tämmönen niinku, mitä tää on meidän trippipurkki? Water that loves you back, alkalainen. Nolla kertaa juomavettä, tämmösiä. Ja eilen oli semmosissa puolen litran tölkeissä. Kaikenlaista. Kattokaas tällä, se turkulainen vielä painaa treenikierroksia. Mitkä sun fiilikset? Ihan hyvät fiilikset kyllä tässä nyt rupeaa pikkuhiljaa treenit tulee reenattu, pari aukkoa vielä ja päivä melkein paketissa. Tsiikasin, että ei ole ihan samassa kunnossa kentät täällä kuin meidän kumpaan. Se on vähän paremmassa. Kyllä täällä on jo viritetty jokainen ruohonkarva niin kuin kohilleen. Että kyllä otetaan aika nautittu pelailla. On mintissä. Kato, kun äijä puttas tuossa, niin ei paljon tarvi niin kuin laittaa. Rullaa aika kivasti. Rullaa niin saamarista. En tiedä kyllä mikä virainen nopeus täällä on, mutta kyllä tää on niinku aika kielikeskä suhta saa. Saanko jatkaa sun tekonurtti samaan biittiin kuin täällä? Niin? En ihan näin nopeasti saa kyllä. Vaikka ne yritti parantaa. Ehkä olisi parempi ollut putata ihan parketilla himassa. Siinä olisi niinku päässyt lähemmäs tätä tatsia. Kyllä tää on aika rivakka, mutta kyllä ne varmasti löytää hyvin lipun paikkoja ja tasaisia notkoja, mihin ne niitä läiskii. Kyllä tästä mielenkiintoinen testi saadaan, että kun perjantaisi luvattu yli 30 astetta, niin se tarkoittaa sitä, että kenttä kuivuu niin kuin todella paljon se päivän aikana ja nopeentuu entisestään. Että kyllä tämä on aika mielenkiintoista skorea nähdä. Kova. Menisikö alle 100 teikäläiset? Hei, mä oon kisakenttä pelaaja. Mä pelasin Aasian tuurilla niin parhaan rundin sen jälkeen. Siis. Että kisakuntos pitää olla kenttä, niin meikä pelaa varmaan alle 100. Se maanantaa tulla läiskintään. Mä tulen. Katsotaan miten turkulainen käy. Hei lyhyeksi. Täällä on näköjään muitakin tubettajia päässyt tänäänkin paikalle. Terve, terve. Suomalaisia. Ihan suomalaisia, mistä päin? Suomen Espoosta. Mistä päin herrasmies on? Hopenuoli. Hopenuoli. Helsingistä. Sä oot Hesasta. Joo. Hän on Turusta. Mä oon Hesasta. Hän on Turusta. Hän on ruottis tää kaveri tässä. Siitä katso pikku läpänderukset, niin kaveri paino tohon. Turkulainen perkele osaa pelaa golfia. Kaveri on vähän kerännyt nimmaren. Can you show your flag? How many? Oi, nice. Yeah. Yeah, yesterday and today. Yeah, the day before, Monday, Tuesday. Okay, nice. Thank you. Kaveri on kerännyt siis täältä harkkarundilta niin pelaajien nimmareita. Kova suoritus. Hei. 35 autograph. Et pysty sinäkään tuohon. Etkä sinä. Golf club on the tape. Please.
to the ball. Yeah. Always appreciate it, thank you. Tuthan tää toinen tubettaja tässä koko ajan tämän ison vehkeensä kanssa. Kokeilis väliin näitä pikkuvehkeitä. Sitten ollaan tässä vähän poikien kanssa jutulla, ketä meitä nyt oli. Ja täällä on muitakin tubettajia näköjään paikalla. Sitten on tää Ronin tubemies tässä. Jumalut, mihin lärppä on päästy. Ketä meitä on jäänsä? Olen tässä. näit jätkiä mä oon nähnyt joskus telkkarissakin näitä. Mä oon ollut Eini musavideon kerran. Mä oon ollut Pahat pojat elokuvassa. Hei, mä oon ollut MC Helper Beginis leffassa. Sanotaan, että nää jätkät pääsis MC Helper leffaan ihan milloin vaan. Se tultiin käymään Reinsillä kattelemaan, kun Kalle vähän treenaa viimeisiä. Niin miettikää, tässä nämä ihmiset istuu päivän tässä Reinsin takana katsomassa ja tsiikaa golfi. Täällä on vähän hiljempaa täällä. Tulee itteni niin ulkopuoliseksi täällä, että Tiedän, että sulla on isompi YouTube-kanava, mutta et sä silti voi mennä häiritsemään tolleen sinne. Jonttu. Kyllä sä tiedät, että ei se ole se, että kuinka iso se on, vaan miten sitä käyttää. Puhut sä nyt niinku... siitä sun kamerasta. Tässä treenialue ja kato tota Kallen nostoja tosta raffilta, niin pikku hiomisen jälkeen mä voisin antaa pari pikku niksiä siitä, niin mä luulen, että tulee ihan kiva majoreiden voitto. Pitäisikö mun rupee Samojalle henkilökohtaiseksi valmentajaksi? Kommentoikaa alle, ja mä puhun nyt lajista nimeltä grillaus. Sen verran tuli turvamiehiin tai poliiseja, että jotain iso pelaaja on nyt tulossa treenaamaan sitten. Katsotaan Lähettäis Kallelle pieni haasto, jos se suostus. Kiitos Kalle, että saatiin tulla tänne tsiikaalle ja aistiin vähän meininkiä. Nyt on treeni treenattu ja huomenna alkaa. Olen muuten kattonut äijäsi kohti majoreita, niin nyt toiset, niin mikä on fiilikset tällä treenien jälkeen? No hyvät on fiilikset, kyllähän nämä on niitä kisoja, mitä varten tässä niinku treenejä on treenattu ja tähtäimet asetettu. Onhan nämä aika huikeat tapahtumia, niin kuin itse varmaan päässyt vähän näkemään. No kyllä mä oon vähän päässyt näkemään. Vähän erilaista lyöntiä näkee täällä kuin iteltäni. Niin, ja kenttä on ihan älyttömässä kunnossa. Onko aina tässä kunnossa? No onhan nää kyllä, että ei sinne kentästä ei voi niinku virheitä löytää, että kyllä se sit miehestä löytyy jostain, että kyllä tää saada punnittua kaverit kyllä aika hyvin. Mitä Sietlaki, onko selvitty? No jotenkin, kyllä se aika haasteellista aina on, ne varsinkin 7 tuntia on paljon, että kyllä siitä. Joo, ja sit takaspäin Eurooppaan, niin se on vielä vaikea. Niin, ensi viikon jatkuu pelit taas, että se on niinku sit taas, se lähetetään Jetlagi toiseen suuntaan, että siitä tää golfari elämä vähän on. Hei, mä oon aina seuraajille sanonut ja katsojille, että golfi on välineurheilu, niin jos ei pysty laittamaan kentän piikkiin ja sä oot laittanut itse hyvää pelikuntoa, niin pystyykö laittamaan välineisiin sitten? No välineet tai kädi, että siinä on kaksi syyllistä. Ehkä vähän peiliinkin saa katsella kyllä, jos ei lähde. Mutta. Mä aina vinkkinä, niin aina hotelli huono tyyny toimii taas, että se voi olla hyvä. Joo, se menee medialle hyvin läpi. Hei, suuret kiitokset äijälle ja mulla on sulle vaan tsemppipuheet. Muista, että vaikka kuin isoin maailmanluokas taroi vastaan pelaillaan, niin nää ei yksikään osaa grillata täällä. Ja, ei jenkit osaa grillata muuten. Ei, ja siitä tuleekin, niin miten ootko valmistautunut tommoseen henkiseen grillaukseen, että olisiko tommonen Samoja Lärvinen challenge tuolla Suomessa, mitään? Kyllä joku grillauskausi voidaan laittaa käyntiin siellä. Katsotaan, miten äijien käy. Mikä grilli löytyy himasta? Kyllä semmonen isokko Weberi on, että kyllä mä oon Weberin miehiin nykyään. Että. Eli kaasumikrolla mennään? Kaasumikro, mutta alle 300 asteessa on keittämistä. Kyllä mä yli 300 pääsen kuitenkin. Hei, kiitos äijälle ja tsempit huomioon. Kiitos. Yes. Noniin, nyt on Kallen kanssa ja läpät heitetty äijälle. Vaan lykkä tili ja katsotaan miten äijän käy. Toivottavasti karsiin sinne 60 parhaan joukkoon, olisi kyllä kova. Nyt sanotaan treenialueelle hei hei ja lähdetään tältä päivältä paneen homma pakettiin. Vamos. Mä en oo mikään golf-tietäjä, mutta sen mä tiedän, että Tony Finau on yksi tälle hetken maailman kuumimmista golf-nimistä. Ja tossa se puttailee vaan vittu. Aivan sairasta. Nyt ympäri ja kohti hotellia.
Mä oon 2 päivää kävellyt ja mulla on jalanpohjat jo aivan rikki ja vielä tässä olisi niinku 4 päivää jäljellä. Saa nähdä miten pulleron käy. Nyt nautitaan hetki maisemista ja kohti hotelliin ja katsotaan mitä keksitään illalla. Ainakin Colorado Tampa peli pitää käydä jossain katsoa. Se on niinku paikallista aikaa 8 illalla. Se pitää käydä jossain jigaa. Muuta ei ole varmaan ohjelmaa. Shoppailut on tehty, jätkät on lähes ostaa jotain kenkiä. Mulla on niin himas niin paljon kenkiä, niin mä en nyt vie kyllä himaa yksinkään kenkiä. Mites lippikset? Pitäisikö käydä Litsissä? Mennään Litsiin. Ei mennä Litsiin. Mulla tulee muuten tästä meidän hotellista mieleen ihan rikurikas. Riku rikas tuli mieleen. Muistatteko te, muutenkin Bostonista tulee jotenkin mieleen. Vaikka se oli kuvattu New Yorkissa, tiedän. Mutta tulee silti semmonen Riku rikas meininki. Kattokaa kun mennään tähän sisään, niin mitä hienoa. Täällä on näitä ovimikkoja ja tää on kuin Riku rikkaasta. Oikein hyvää huomenta Boston ja päivä numero 3 ja tänään alkaa US Openi. Ja tosi toima, treeni treenailtu ja nyt lähdetään The Country Clubille ja come on, toivottavasti Kalle pääsee katista läpi. Eli pelaajia on 158 ympäri maailmaa, kaikki huiput, Tiger Woodsia lukuun ottamatta. 60 karsiutuu perjantaina eli huomenna pois ja toivotaan, että Kalle pääsee, tai siis 60 pääsee jatkoon, sori. Taso on kova ja pidetään peukku ja lähdetään tsiikailemaan, miten Kalle käy. Ois kova. Tossa on ykkös tee-boxi. Mä ajattelin, että jääks mä tähän tsiikaan lyön, niin tossa puu vähän edessä. Vai pitäisikö mun mennä tonne taakse? Mä en viitti nyt mennä tonne harjoitusalueelle, vaikka meillä on nää mediapassit Kalle hoiti, niin en viitti mennä tonne alueelle, koska mä haluan huutaa. Kannustushuudot, niin siksi mä laitan sen passin tonne paidaalle ja sit mä oon niinku katsojana tässä tuon avauksen. Nyt on Kalle tuolla Ankan kanssa. Ankka kuvaa tuota dokkaria ja Kallesta ja Kalle meni nyt puttaille tuohon. H-hetki lähenee. Säätä. Siitä viralliset laput koulua. Ja eli mä päädyin tähän T-boxin taakse. Olen ihan tässä huudella. Kalle avaa ihan justiinsa. Siinä on japanilainen, sitten on Koraira ja sitten on toi Hosli samassa groupissa. Kalle! From Japan, Satoshi Kodaira. Just kerkesi tokalle lyöjälle. Sit vaan reikäistä palloa Kalle. Hyvin helppo laji. Kyllä. Nice. Yes. Hyvä Kalle. Jumalauta rupee poika oppimaan hei. Pikku hiljaa. Tuntuu kasteltu yöllä toi mäylä ja tää kenttä. Ja sit ne on ajellut vielä nyt ihan minttiin. Raffit ja kaikki. Se on kun matolla kävelis. Sit eka putti sieltä Kalle paina sisään siellä. Hei vähän vajaaks. Maxi on Kalle Kädi. Täällä oli läppä, kun katsoin sitä Red Soxia peliä, niin Anssi osti tän Bradley Juniorin paidan ja nyt me heitetään legendaa, että se on niin iso mela, että se melkein kiellettiin MLBstä. Eikö se näin mennyt? Aina ollut Bradley Junior paidan. Thank you.
tosiaan ekaa kertaa golfkisoissa, niin tässä tulee käveltyä enemmän kuin noin pelaajat, kun tässä pitää kiertää kaikki kriimit. Tämä pullerollekin aika hyvää liikuntaa, kun tässä pyöritään tää 18. Huhhuh. Nyt ollaan sitten kutosella. Tuossa T-boxi, tuo näkyy kriini ja kyllä tähän väliin yksi Bud Light. Taas sitä Amerikan meininkiä. Ai että. Vähän ruokaa tuohon koneeseen. Mä oon 14 väylällä. Mä odotan, että noi tulee tuohon. Noin lähden sitten messiin. Jalapuhet. Puhe aivan loppu. Hyvän kontentin takia ja ihan matkamuistoksi tämmönen alumiini mukissani ostin Bud Lightin, niin neiti kysyi multa henkkarit. Vittu 36V ja kysytään vielä henkkarit, niin oli todella otettu. Väkeä on kuin pipoa ja pipo on kuin väkeä. Kalle painaa nyt 16. Parit väylät jäljellä ja sit se on siinä. Kato, tää tuli tää tubettaja taas tähän. Nyt on vähän pienemmät vehkeet. Filmi Kessoni on tulossa, niin kattokaapa kohta, kun tää yleisö rupeaa huutelemaan. Yo, Phil! Here's the thumb! Let's see the thumb! Six money line! Yeah! Phil! Touch of Gray's new sponsor! Go lefty! Let's go lefty! Minkä kokoisia tölkkejä? Jaksitko kannatella? Yhtäkkiä ollaankin NBA-finaaleissa kattoo Celtics vastaan Golden State Warriorsia. Hei, kylmä Bud Light. Ei saatana! Täytyy sanoa, että aika kova meininki tulee olemaan.
the history that they have accomplished. To Joe Lacob, to Peter Bieber, to Coach Kerr, to Bob Myers, to all you great players, the coaches, and the entire Golden State Warriors organization, congratulations. You are the 2022 NBA champions. Sellainen oli NBA-finaali Bostonissa. Aika paljon kiertänyt urheilutapahtumia, mutta en ole missään kattilas vielä ollut, missä on tommonen älämölö. Aivan huikeet. Nyt nukkumaan ja huomenna tsemppaa Kalleen. Sitten tämmösiä jenkkiläisiä perinne pakasteherkkuja. Ei paljon oo. China wokkia. No niin, se olisi päivä numero 4 sitten täällä US Openissa ja Kalle on tulossa tuolta tokaan rundiin. Tässä on hyvä näkee 18, 15 ja 16 avauksen ja mun takan menee 17, niin tää on oikein hyvä. Tässä on tämmönen US Openissa semmonen appi, niin se kertoo, että Kalle on 6.7 prosessit chanssit päästä katista, eli päästä sinne 60 parhaan joukkoon. Mulla ei hirveän pitkään matikkaa kouluissa ollut, mutta sekin voin kertoa, että ei se kovin hyvä oo. Mut toivotaan, tässä on vielä monta väylää jäljellä. Virkkuutti. Jes se oli! Prosentit kävi 16 ja birdin myötä ja sitten tuo tuplabogi niin alle 4. Ja mä maistan tämmöstä koronaseltzeriä, niin muistakaa, että kaikki seltzerit on ihan paskaa. Tää on ihan hirveen makusta. Ei jatkoa. Ihan kuin meikä. Wow. Tää on makea katto tässä vitosväylällä, kun tulee, pallo tulee tuolta suoraan kohti tuohon vitosen greenille. Mut jos jotain, niin naama palaa ainakin tässä. Tarkenee. Kello tulee 7, niin täällä on väki aika vähentynyt, sanotaan näin, ja pidot paranee niin sanotusti. Mut just katsoin noita kenttiä, niin on nää ihan timanttisessa kunnossa. Herran jumala. Te vittu te jaksatte kävellä. Golf-autot on sitä varten jätkät, hei ihan oikeesti. Painoin just tossa somepäivitystä, niin ei se, että jaksaa just niinku, just jaksaa tietysti ite kävellä 18 päivää. Kun täällä pitää kiertää nää kaikki. Oho, siellä suihkitaan jo vettä väylille. Täällä pitää kiertää niin sikana, niin mulla on jalat aivan loppu. Se on sitten viimeinen päivä US Openissa ja tänään on the päivä, eli vain parhaat on messissä ja katsotaan miten käy. Kuulemma yksi maailman hienommista swingeistä. Tultiin tässä vikan päivän ostoksille, niin tämähän on kuin jossain, tiiätsä, Stockmahlin hullun päivillä kertaa 18 vittu. Vingi repii täällä hyllyt. Lippiksi ei ollut enää ollenkaan, jotain ladies fittiä. Ja sieltä lähtee viimeinen, lähteekö mukaan, viimeinen lippa. Discount. Ei lähde. Ja näin, kaikki hyvä loppu aikanaan. Nyt ollaan matkalla terminaali B ja lähdetään kotiin. On aika loppu. Kova oli viikko. Ei mitään hei. Kiitos teille, että jaksoitte katsoa videon tähän asti. Ja ei muuta kuin tilaatte sen kanavan ja tykkäätte tästä videosta ja kommentoitte, että haluatteko tämmöisiä videoita lisää. Se on moi. Hei, reissu rupeaa olemaan lopussa, mä oon aivan loppu. Mites Kallella on fiilikset? Kyllä melko loppua. Hei, täällä on tuhansia semmosia junnuja, jotka haluaa elää golfilla. Mikä sulla on neuvot ja tsemppiviestit heille? No joo, se on tietenkin hienoa, että siellä on paljon golf-alkuja siellä ruudun toisella puolella. Niin ei se on muuta kuin kovaa duunia ja täytyy nauttia lajista. Se on niinku laji kuin laji, niin siitä täytyy osaa nauttia. Eli sä sanot, että pitää nauttia, mutta samalla pitää myös grindaa ja treenaa. No niin, ei se tietenkään itsestä
menestys tuu ja kehitys, että nautinnon kautta hyviä reenejä. Kyllä. Hei, kiitos äijälle viikosta, oli huikeeta. Kiitos, vihdoin Suomessa. Ja vihdoin Suomessa jatko. Ja nyt nukkumaan. Mä oon aivan loppu. Nähdään, moi.